jatketaan tällä tota äänestämättömyysteemalla ja nyt meillä on artikkeli sitten, missä <coughs> käydään vähän laadullisemmin läpi, että minkälaista sitten on ä, ihmisen elämä, joka ei äänestä. Katsotaan, katsotaan päästäänkö meitäkin parempaan, parempaan meininkiin tässä asiassa. Täällä puolet nukkuu. Kotkan karhuvuoressa yli puolet kuuluu nukkumien puolueeseen. He ovat suomalaisia, jotka eivät äänestä vaaleissa lainkaan. Tässä puhuu Tero Honkara. No. On tästä tekstityksestä? No, sellainen, että enkin olla äänestänyt. Syy siihen on lähinnä ollut nyt se, että minä yksinkertaisesti en näe, että yksi ihminen tai yksi puolue saisi mitään aikaan. Suomessa ainakaan. Ja kun, mä en tiedä, näistä täytyy kysyä tyhmiä näkemyksiä, mutta tämä on niin täysin todellisuutta, se pitää täysin paikkansa. Et, tota, mm, kun, kun, mä en tiedä, miksi nähdään niin aina niin kapeasti, siis, että ihmisen ainoa toimintaulottuvuus on äänestäminen, ei mitään muuta ulottuvuutta. Tai siis se, että sä oot ehdolla tai sä äänestät. Niin kuin, että ne on ainoat asiat. Kun, mä en tiedä, miksi näissä ei voida väliä pohtia sitä, että joku ihminen voi siis tehdä muitakin asioita. <laughs> tai joku ihminen voi vaikka justiinsa keskittyä siihen, että se vaikka hoitaa lähipiirinsä ja lähiyhteisönsä asioita. Et mä en, mä en niin kuin ymmärrä siis, niin kuin, että miksi on niin mahdoton ymmärtää muita toimimisen muotoja. Kulmikerroksissa on valtaosin 1970-luvulla rakennettuja kerrostaloja. Kaiken keskellä on Nice Market-kirjasto ja lähiostari. Voisimme olla melkein missä tahansa suomalaisessa kaupungissa, mutta olemme Kotkan karhuvuoressa. Meitä kiinnostaa, miksi yli puolet äänioikeutetuista ei täällä äänestänyt viime eduskuntavaaleissa. Äänestysprosentti eduskuntavaaleissa 2019. 72,1 prosenttia koko Suomi, 48,4 prosenttia karhuvuori. Äänestysprosentti oli 48,4, siis useampi kuin joka toinen jätti äänestämättä. Luku oli alhaisin koko Suomessa, kun katsoo luonnollista äänestysprosenttia, eli sitä kuinka moni Suomessa asuva Suomen kansalainen äänesti juuri sillä äänestysalueella. Kaikkinensa Suomessa 72,1 prosenttia äänioikeutetuista äänesti viime eduskuntavaaleissa 2019. Jos otetaan mukaan myös ulkomailla asuvat suomalaiset, luku laskee 68,7 prosenttiin, mikä selittää karhuvuorelaisten nihkeyttä äänestää. Varmaan ne, että ne ei tajua, että hallitus tekee asioita, tai ne ei ymmärrä, että äänellä voi olla tai jotain muuta mielenkiintoista. Köhö. Äänesti joskus viisi vuotta sitten, kun uskoi vielä systeemiin. Mm -hmm. Haluaisimme kysyä karhuvuoralaisilta itseltään. Valitsimme kerrostalon karhuvuoresta, kolkutimme jokaisen asunnon ovelle ja kysyimme jokaiselta tavoittamaltamme asukkaalta saman tukun kysymyksiä äänestä Asukkaat tarvelevat laimean äänesty sinun johtuvan siitä, että karhuvuoressa asuu paljon nuoria. Viime eduskuntavaaleissa nuoret alle 25-vuotiaat äänestäjät lähtivät heikosti urnille. Heistä alle puolet käytti äänioikeuttaan. Sen sijaan 55-69-vuotiaista äänestäjistä 80 prosenttia äänesti. Myös päihteiden väärinkäyttö toistuu useissa vastauksissa ja sanotaanpa aluetta myös Kotkan Monakoksi, koska kuulemma harvempi maksaa veroja. Moni on kyllästynyt siihen, että vaaleissa luvataan paljon, mutta annetaan vähän. Niin näkyy just semmoisia, että, niinku, että näin ei koskaan keskustella siitä, että siis sehän on seurausta siitä, että mitä politiikassa tapahtuu. Ne ei saa keskustella silleen, että se on niiden ihmisten vika, että se ei ne äänestä. Se on aina, miten se keskustelu typistyy. Mutta tämä niin patee niinku todella moneen muuhunkin asiaan. Et, et myös esimerkiksi perussuomalaiset sanotaan, että niinku, et, et, te olette ikäviä, kun te olette olemassa. Mutta siis ne on reaktioita siihen kaikkeen politiikkaan, mitä nyky, nykyiset kaikki puolueet on ollut tekemässä. Mukaan lukien myös Väsamistoliitto. Että että siis te olette itse aiheuttanut niin sitä kaikkea, niin kattokaa peiliin sillä Mutta sitten aina vaan puhutaan että miksi sä äänestät perussuomalaisia, Miks, miksi te äänestätte perussuomalaisia, miksi perussuomalaisia, miksi Miks perus teidän takia. Te olette osa sitä tapahtumaketjua, jotka luo sitä. Ja samalla tavalla kuin te olette osa sitä tapahtumaketjua, jotka luo tota, äänestäjiä Ää, tänne tilanteeseen. Aha, no, sieltä tuli ihan järkyttävä määrä kiftejä tämä on siis suurin se reaktio, mitä voit saada multa. Mä oon pahoillani. Mä voin sanoa vaan kiitos. Ja, oho, sieltähän tuli. Sieltähän tuli, huhu. Äh, niin, tämä on se streamin kaupallistumispuoli mulla tyylisesti. Niin mä ajattelinkin, että, että, ei varmaan. Joka on ihan hyvä. Mainitsen vaan nyt sillä ja tällä ja Euh, arkisetkin syyt nousevat esiin. Ihmisillä on yksinkertaisesti muutakin tekemistä kuin äänestäminen, kuten töitä ja muita kiireitä. No tämä on aika hyvä, hyvä tota, pointti. <laughs> Jotkut on vaan vittu töissä, ei vittu jaksa. E Ihan täysin ymmärrettävää mulle eivätkä vaalit ihan hirveästi karhuvuoressa näy. Tien varsilla olevia ehdokkaiden vaalimainoksia tulee ainakin maaliskuun alkupuoliskolla vielä harvokselta vastaan. Ja asiassa, että tämä varmaan on itse asiassa niin, että mä veikkaisin kuitenkin, että toimistoilla, jos katsotaan, niin ne katsoo kyllä tilasta ja ne kattoo varmasti sitä, että mitä ne tietyt alueet on, niin ne varmasti kohdentaa mainostusta sen mukaisesti. Niin en ihmettele, että, että ei ole äänestetty. Itse äänestä vaikka seuraa paljon keskimääräistä enemmän politiikkaa. Ja mä muistan, mikä artikkeli se oli, mutta se oli yksi sellainen tosi harvinaislaatuinen artikkeli, mutta siinä käsiteltiin, tai siinä haasteltiin just jotain yhtä tyyppiä, joka myös niin kuin oli siis, mä en muista enää tarkemmin, tarkemmin oliko se valtioopin maisteri tai mistä, mutta tota, siis selkeästi seuraa politiikkaa ja opiskelusta paljon, mutta ei äänestä siis. Että siis ihmiset ohjeet, on siis nimenomaan ihmisiä, jotka nimenomaan tietää niin paljon järjestelmästä, että ne ei niin kuin ne päätyy ole äänestämättä. Että tota, No. Sekin puoli on olemassa. Toki siis on myös ihmisiä, joita ei kiinnosta tai ne jaksaa opiskella tai muuta ja ei kiin... niin ylipäätänsä selvitä. Se tietenkin näitäkin on, mutta sitten unohdetaan myös, että, että tota, ei äänestyvissä on myös ihmisiä, jotka nimenomaan tietää ihan tasan tarkkaan, että miten koko systeemi toimii. Samaan aikaan esimerkiksi hanakasti äänestävässä Espoossa vaalimainoksia on teidän varsilla niin paljon, että niitä on jouduttu keräämään pois, koska mainoksia oli jo niille kuulumattomissa paikoissa. Viime vailla, jossa mainoksia ei ollut tien varsilla juuri sen enempää, koska ne usein töhritään tai revitään pois. Kerrostalossa suva 41-vuotias Tero Honkanen kertoo. Niin toskin näkee, että siis ne on aktiivisia ne ihmiset. <laughs> se on poliittista aktiivista se, mitä vittuuta tuutta mainostaa tänne ja repii niin se on, se on, silloin ihmiset osallistuu. Musta tuntuu, että tämä on täysin aktiivinen poliittisesti tämä alue näköjään, jos ne, niin kuin, jos ne niin revitään vittuun sieltä. Vuokratalon pitkäaikaisena asukkaana hän on nähnyt useat uudet naapurit ja muuttokuormat. Nyt talossa on asunut pidempään samoja asukkaita, mutta vielä jokin aika sitten muuttoautot olivat tuttu näky pihalla. Honkonen on ollut jo monia vuosia pois työelämästä sairautensa vuoksi, minkä takia hän on päivisin paljon kotonaan. Aurinko paistoi lämpimästi se parvekkeella. Ajan äänestää, se on ainoa keino vaikuttaa jollain tavalla. Ainoa keino. Mutta sitten just tämmöinen ihminen, joka äänestää, niin on kujalla nimenomaan. Siis niinku, tässä nyt on esimerkki ihmistä, joka on kujalla siis. Monia mielestä on se ihminen, joka on tosi valveutunut tai muuta. Että et, et tämä on tosi valveutunut ihminen, vaikka todellisuudessa tämmöinen ihminen on kujalla. Tero Honkanen on yksi niistä karhuvuoralaisista, jotka eivät äänestäneet vaaleissa neljä vuotta sitten. Itse asiassa hän ei äänestänyt koskaan missään vaaleissa. Suomessa äänestäminen on turhaa. Yksi ihminen ei saa eduskunnassa mitään aikaan. Honkanen sanoi suoraan. Joku voisi sanoa, että minulla on väärä asenne, hän pohtii. Kerrostalo, te, kerrostalossa, jossa teimme haastattelut, on 36 asuntoa. Tavoitimme asukkaan yhteensä 24 asunnosta. He kertoivat meille omasta äänestäytymiskäyttäytymisestään. laaksesta valittiin viime vaaleissa eduskuntaa viisi edustajaa, kaksi heistä Kotkasta. Kuntaministeri Sirpa Paatero, varapuhemies Juho Eerola, ne ovat molemmat kotkalaisia kansanedustajia. Kokonaisuudessaan Kymenlaaks kuuluu Kaakkois-Suomen vaalipiiriin, jonka muodostavat Kymenlaakso, Etelä-Karjala ja Etelä-Savo. Honkanen seuraa uutisia aktiivisesti. Omien sanansa mukaan vain silloin, jos televisio sattuu olemaan uutista aikaan päällä, tai jos auton radiosta pärähtävät uutiset kuuluviin. Aika monet tuntuu puhuvan, että täältä valitut kansanedustajat eivät aja Kotkan ja Kymenlaakson asioita eduskunnassa. Hei, tupakointi sisätiloissa on kielletty ja nyt hajuhaittoja on tullut muihin asuntoihin, minkä pitää loppua. Muuten pitää ilmoittaa isän siellä. No, mutta toskin näkyy taas. Tähän ei voisi vaikuttaa äänestämällä. Minusta äänestys on tehoton keino, tehoton keino vaikuttaa tehokkaan keinoin ei se, mitä teet, eli tuoda mielipiteet ja laajemmalle yleisölle herättää ajatuksia. En uh, no usko, että se on niin merkittävä, mitä mä teen, mutta, siis, niin kuin, mutta kyllä, siis siinä mielessä, että on, on merkittävämpää, että mä tekisin. Jos minun pitäisi valita niin kahden välillä, että mä äänestäisin tai en tekisin tätä, niin tämä on paljon merkittävämpää se äänestäminen. Toki mä voin tehdä molempia, mutta siis tämä on just semmoinen, että kun näissä aina ollaan huolissaan vain siitä yhdestä ulottuvuudesta, että äänestääkö ihminen vai ei, niin se on just väärä asia olla huolissaan. Se pitäisi olla yksi todella merkityksetön ja pieni tekijä sen ihmisen elämässä. Mä olisin paljon huolissaan, enemmän huolissaan siitä, että osallistuuko ihminen yhteisönsä asioihin. Se olisi mun mielestä merkittävämpi asia olla huolissaan kuin siitä, että tota äänestääkö vai ei. Esimerkiksi tämmöinen ihminen, joka tätä lapua on laittanut, niin tämä osallistuu yhteisössä asioihin. Mä en ole huolissaan tästä ihmisestä. Toki, jos tämä on joku semmoinen kerrostalo, että oikeasti siellä ei pitäisi edes tupakoida tai jotain muuta, Sä, ei voi toki sitä tietää. Se on yksi syystä, miksi honkana on valinnut olla äänestämättä. Ja myös suoran näytettävät eduskunnan istunnot huvittavat häntä. Siellä joku puhuu puhujan pöntössä ja neljä ihmistä kuuntelee salissa. Olisivat edes paikalla siellä. Eivätkä valitut kansanedustajat tai poliitikot muutenkaan käy karhuvuorassa hän huomauttaa. Jos ne haluaisi, että ihmistä äänestää, kannattaisi käydä useammin kuin neljän vuoden välein. No, Mutta siis niinku, että et ihmiset, jotka ei äänestä, tuntuu olevan paljon enemmän perillä politiikassa. Siis siinä mielessä, että ne tietää, että ei niistä oikeasti välitetä. Et, et, et siitä ei ole nimenomaan kyse. Tilastojen valossa Karhuvuori on aika tavallinen suomalaiskaupungin kerrostalo lähi. Siellä asuu runsaat 3000 ihmistä ja asukkaita on kaikenikäisiä nappuloista mummoihin. Vuoden keskitulot pyörivät 18 000 euron tuntumassa. Eniten Karhuvuorossa asuu eläkeläisiä ja työssäkäyviä ihmisiä. Seuraavaksi niitä on työttömiä moniasuiksi. Ja sitten just tämä, siis sen takia miksi tämä äänestäminen ja muu on asia, mikä vaan kiinnostaa, on se, että koska puolueet ei kiinnosta ihmisten asiat, vaan niitä kiinnostaa vallan saaminen. Ja ainoa tapa, miten ne voi saada valtaa, on se, että ne saa ääniä. Jos ne menee vaikka välittämään ja auttamaan jotain ihmistä, niin ei sitten ole mitään hyötyä sille puolueelle. Tai toki sitten puolue voi ajatella sen sillä tavalla, että, se, että ihminen käy velkaantuneisuuden tunnetta, ja sen puolue voi käyttää sitä resurssina sitä ihmistä että tota, <totutaan> kyllä puolue tietenkin tähän mielellään vastaa ilmasta työtä, että, siis, että hei, tuu meidän vaalitiimien tällaista. <totutaan> ja to, tosiaan kantaa, miten tehokas on, mutta menetelmä tehokkaampi, tehottomin tapa vaikuttaa on käydä äänestämässä vaaleissa ja olla väliä, että passiivisena hiljaa. Joo. En tiedä, äänestänkö, on se käynyt mielessä. Karhuvuorella on kotkassa levoton maine. S-Marketin pihalla ja ostarin nurkilla pyörii päivästä toiseen sakki, jotka usein haastattelemme asukkaiden mukaan ovat tyhjän toimittajia. Karhuvuorossa on kuitenkin arkipäivänä melko hiljaista. Juttuun valitun kerrostalon ovi kuitenkin käy melkein koko ajan, joku on lähdössä kauppaan, toinen koiran kanssa lenkille, kolmas tupakalle, pihan tupakka paikalle. Terro Honkasen 20-vuotias tytär Jonna Honkanen asuu samassa talossa, mutta eri rapussa. Isä auttoi tytärtään löytämään asunnon muutama vuosi takaperin, kun hän muutti omilleen. Merkonomiksi opiskeleva Jonna Honkanen on siinä perja sinä perjantaina vapaalla, kun tapaamme hänet hänen kotonaan. Hän asuu pienessä kaksiossa manukissansa kanssa. Manu ja Jonna ovat melkein samanikäisiä, sillä kissa on jo 19-vuotias. Manu muutti hänen mukaan mukanaan omaan kotiin, kun hän muutti pois äitinsä luota. Kissa voi nyt jättää sinne koirien keskellä, hän sanoo. On kyllä mm. löytyy hyvä ehdokas. Jos en jaa kenenkään ehdokkaan arvoja, en äänestä. Taas kerran ihminen, joka olisi niin joidenkin mielestä todella perillä, niin täysin kujalla. <coughs> Me ei myöskään puhuta siitä, että kuinka paljon ne ihmiset, jotka äänestää, on kujalla. Et, et meillä on hirveä määrä ihmisiä, jotka äänestää vain sen takia, että se ehdokas näyttää kivalta tai että ehdokkaalla on niin sanotusti hyvät arvot. millä ei mitään väliä oikeasti. Ää, et, et, taas, sit sekin on mun mielestä vähän omituista nää, mihin, mihin me keskitytään. Miksi me ei keskitytä vaikka siihen, että kuinka kujalla äänestävät ihmiset on. Tai, tai jonkun verran keskitytään vain silleen, että joo, koska ne äänestää perussuomalaisia, niin on kujalla. Ee, ei, vaan ne, se voi olla täysin loogista niillä ihmisillä. Ensinnäkin ne saattaa ihan täysin jakaa kaikki arvot mitä perussuomalaisilla on. Niin aika loogisesti ne äänestää perussuomalaisia. Ne on varmaan siis tosi perillä mahdollisesti äänestäessä perussuomalaisia. Ähm, äh, Mutta sitten sit taas siihen keskitytään, koska taas kerran, niin ei näissä asioissa ole oikeasti kyse siitä, että välitettäisiin, että onko ihmiset osallisia yhteiskunnassa. Välitetään vaan siitä, että saadaanko itse niistä ihmisistä irti, ja sit ne, ja onko ne samaa poliittista ideologiaa kuin itse. Kavereitit jotka äänestää puolueet X, koska vanhemmat äänestäneet sitä. Joo, näitäkin on, ja sitten myös näitä, että, tota, että koko suku on jotain tiettyä puoluetta, että me ollaan nyt aina keskustalaisia, tai me ollaan aina kokoomuslaisia, tai jotain muuta tämmöistä. Tai joku lapsi pakotetaan johonkin poliittiseen puolueeseen, ja ei edes anneta olla missään muussa poliittisessa puolueessa. Tää ihminen ei ongelma, koska tämä ihminen äänestää. Kaikki on hyviksi äänestää väkisin jotain, mitä se ei välttämättä halua äänestää. Samalla kun Honkanen pakkaa salikassia valmiiksi, hän kertoo meillä äänestämisestään. Isä ja tytär ovat siinä mielessä samasta puusta veistettyjä, että kumpikaan ei äänestä. Reiluuden nimissä toki täytyy sanoa, että tytär ei ole voinut, ei ole voinut vielä äänestää monissa vaaleissa. Nämä ovat hänen ensimmäiset kun eduskuntavaalinsa. Hänen kaverinsa ovat äänestäneet jo, joissain vaaleissa, kotona sen sijaan ei äänestetty eikä vaaleista edes puhuttu. En kuitenkaan koe, että vanhempien tai kavereiden äänestyskäyttäytyminen vaikuttaa. Päätän itse omista asioistani. Jos sattuisin äänestämään, aiemmin olisin äänestänyt perussuomalaisia, jon hankala sanaa. Nyt kun olen lukenut netistä vähän lisää, saattaisin äänestää sittenkin vasemmistoliittoa. Ne ovat nuorten asioilla ja vähentäisivät varmaan rasismia. Mä en kyllä tiedä, miten vasemmistoliitto vähentäisi rasismia, mutta... Joo. <laughs> <laughs> mutta siinäkin on silleen, että jos me katsotaan jo ennenkin... Tota vasemmistohallitusta, maahanmuuttopolitiikkaa, niin se ei välttämättä ole ihan kauhean paljon silleen maahanmuuttaja asialla, niin sanotusti. Mutta nämä on just siis tämmöisiä tilanteita, missä periaatteessa paperilla kaikki näyttää hyvältä, mutta todellisuus on ihan toista. Enemmän varmaan kuin persuja. Joo, siinä, on, mutta siinä on vähän just tämä, että kun, siis, kun että se tässä on vähän hankalaa tässä parlamentaarispolitiikassa, että tota, et sulla on vaan niin enemmän se huonoa politiikkaa ja sulla on vähemmän huonoa politiikkaa, niin sitten se on jotenkin sillä hankala, hankala justiinsa tota, suhtautua siihen kauhean jotenkin optimisti ja positiiv optimistisesti ja positiivisesti, sillä tämä on tosi hyvä systeemi. Minä tosiaan pidän vasemmista tosiaan vähemmän huonoa, niin. Mutta tota, äh, kun siis ihmisten pitäisi tajua, tajuta se, että, että nimenomaan se ei välttämättä tarkoita, että sulla on yhtään hyvää maahanmuuttopolitiikkaa, jos äänestät vasemmiston sen hallituksen. Se ei tarkoita hyvää maahanmuuttopolitiikkaa välttämättä. Se voi toki tarkoittaa, mutta siis just tämä, että ne on paperiliha eri asioita. Että sitten vastaavasti ei vaikka tehdä toimia purkaakseen jotain aiemmin tehtyjä asioita, mitä, mitä vaikka Sipilä hallitus on tehnyt kaiken näköisinä rajoituksina ja muiden muiden suhteen. <coughs> tai puututa migrin toimintaan tai muuhun tällaiseen. Vaaleissa äänestävät eniten korkeakoulutetut ja johtavissa asemissa olevat ihmiset. Vähiten taas äänestävät pätkätöissä olevat tai muusta syystä pienipalkkaistyöntekijät. Mutta näissäkin ei koskaan puhutaan siitä, että, että varmasti, en, en kyllä tiedä onko tutkittu, mutta ainakin sanotaan näin niin kuin ihan tällä kokemuspohjalta, mitä nyt seuraa mieleistyksiä tai radikaalimpaa politiikkaa, niin vastaavasti korkeakoulutut tai, no vähän riippuu kyllä korkeakouluttuista. Kyllä siellä on korkeakoulutettuja, mutta tota, No vastaavasti heitä näkee paljon vähemmän sillä ihan oikeasti asioita muuttavassa politiikassa, että totta, varsinkin, mutta ainakin johtavia ihmistä suhteen voi sanoa näin, että heitä näkee tosi vähän niin kuin sit niin kuin, niin kuin poliittisen aktivismin puolella. Yliopistosopiskelijia kyllä näkee, mutta toisaalta kun on nuoria, niin sit mä en tiedä kuinka paljon sit tosi siitä kysymystä. Mitä mieltä olette äänestyspakosta? No äänestyspakko on toistaiseksi tosi omituista, että en, en, ymmärrä, mitä se voi olla, missään mielessä. Tai sanotaan, että mulla, mulla, on niin ambivalentti suhtautuminen äänestämiseen omalla kohdalla, mutta jos olisi äänestyspakko, niin mä varmaan sitten menisin varmaan vankilaan kyllä sen takia. <laughs> tota. Öö, et, et sit voisin, siinä mielessä sit se äänestämättömyys oikeasti muodostuu sellaiseksi. että niin kuin tulee jollekin, niin no aikaisemmin olisin voinut äänestää enkä sano kenellekään asiasta, mutta nyt mä varmaan kyllä menen mieluummin putkaan aiheesta, kun äänestäisi. Että tota... MP Liberaalipuolueesta. En mä, en mä jaksa välittää Liberaalipuolueesta, mutta toivottavasti moni ihminen äänestää niin. <laughs> Että et, et sanotaan näin, päin. näin asia. Ihmisen tulotasolla on myös vaikutusta äänestyspäätökseen. Samaisen tutkimuksen mukaan ihminen äänestää todennäköisemmin silloin, kun tulotaso on turvattu tai verrattain korkea. En usko, että äänestän alkaa mennä into. Ja nyt mä kuvaillaan ihmistä jääkaappia, mutta mikä Mitäs täältä löytyy? Tonnikalaa, perusmaito. Joo, ihan hyvältä setiltä näyttää. ambivalentti. Niin siis semmoinen vähän niin kuin omalla, omalla kohdalla ei mulla ole mitään semmoista vahvaa, että mä en ikinä aio mennä äänestää tai jotain muuta tämmöistä, tai vahvaa, että mä aion mennä äänestää tai muuta. Että aika semmoinen niin ihan sama suhtautuminen. Mutta sitten... Kuten sanottua, niin jos olisi joku äänestyspakko, niin sitten mä ihan varmasti en menisi äänestää ja olisi valmis mennä, mennä putkaan aiheesta. Mä en ole ihan varma, että miksi tuo tonnikala on kylmässä. Toki jos joku tykkää kylmästä tonnikalasta, niin kun, että se tykkää, että se, jos se vetää sitä sellaisenaan. Argumentti on se, että vältettäisiin osin tuota efektiä, että äänestäjät edustavat juuri hyvin toimeentulopia koulutettuja. Niin, mä mietin, että silti saattaa äänestää, että mä en tiedä sitten tosiaan, että miten ne äänestyspakon puolustajat, että mihin ne vetoaa, että ne tietää, että näin varmasti tulee tapahtumaan. Koskahan just ihmisiä, jotka äänestää, sillä ei saa vaikka hyvin pukeutuvia rikkaita ihmisiä, koska näyttää, että okei, okay, täällä on massia, niin tämä on varmaan pätevä ihminen. Tämä varmaan tuo lisää rikkautta Suomeen, että meillä köyhillä menisi paremmin. Paremmin toimeen tulevat ihmiset kokevat myös voimansa vaikuttaa paremmin yhteiskuntaan. Äänestämättömyyden takana onkin usein kokemus siitä, että yhteiskunta ei ole oma eikä siihen voi vaikuttaa. Toisella äärilaudella ovat ihmiset, jotka äänestävät aina, kun saavat siihen mahdollisuuden. Vaikka Karhuvuoressa viime eduskuntavaalien äänestysinnokkuus oli laimea, löytyy sieltäkin innokkaita äänestäjiä. Koko talon kattava kyselymme paljastaa saman. Talossa on 36 asuntoa ja niistä 13 asunnon asukas kertoi ehdottomasti äänestävänsä. Yksi heistä on 88-vuotias Raili Lehtola. Lehtola on asunut jo pitkään karhuvuoressa, mutta muutti nykyiseen kaksiansa muutama vuosi takaperin. Hän tulee avaamaan meille oven papiliotit päässään, harmitellen, että ei ehtinyt ottaa niitä pois ennen tuloamme. Kotona käynyt hoitaja laittoi papiliotit hänelle aamulla päähän, irrottelemaan niitä yksissä tuumin samalla kun hän kertoo äänestämisestään. Lehtola on äänestänyt aina kaikissa vaaleissa, missä on voinut nyt jo 60 vuoden ajan. Se on kotoa lähtöisin vanhemmat äänestävät aina ja kotona puhuttiin paljon äänestämisestä. He sanoivat, että se on kansalaisvelvollisuus, siksi minäkin äänestän. Ja sitten että esimerkiksi tämmöinen on hyvä ihminen, että, se ei, se ei, niin kuin, että mun vaan pitää tehdä näin. Ei mitään kriittistä ajattelua. En tiedä, toki tiedän, että onko näitä ihmisellä, mutta on tämmöisiä ihmisiä, jotka... Se, ei mulla mitään hajua, mitä mä, mä en ole vähän niin kuin, fiilispohjalla äänestä, mutta se on kansalaisuusvelvollisuus aina pitää äänestää ja mä äänestän summa summan muuttikas mitä sattuu. Niin kuin, että joo, onneksi tämä ihminen niin kuin, noudattaa se kansalaisvelvollisuutta ja toteuttaa demokratiaa. Tässä ei ole mitään ongelmaa. Tämä tää on niin kuin, hyvä äänestäjä, koska se vaan äänestää. Vaikka Lehtolalla on ikä, hän seuraa edelleen päivän politiikkaa ja uutisia tarkkaan. Televisioista pauhaavat ylen kello kuuden iltauutiset, kun Lehtola kertoo laveasti äänestyshistoriastaan ja elämästään muutenkin. Tulevissakin vaaleissa hän aikoo ehdottomasti mennä äänestämään ja nimenomaan ennakkoon. Puoluekin on jo tiedossa, sillä hän on melkein aina äänestänyt samaa puoluetta. Pari kertaa ääni on valikoitunut jollekin toisen puolueen ehdokkaalle, jos ehdokas on ollut kiinnostava. Nimenomaan siis niin kuin, ei sillä pitäisi olla mitään merkitystä. että sä äänestät ensin puoluetta, ihan sama kuinka kiinnostava ehdokas. Toki jos sulla on sillä, että sulla on periaatteessa voisi äänestää, tai kaksi puoluetta on tosi lähellä tavoitteiltaan ja näkemyksiltä ja muulta, muulta niin sitten tietenkin, mutta ei. Et. Nykyistä hallitusta hän kehuu kovasti. Nämä likat siellä ovat tosi hyviä, älyttömän viisaita. Oli hyvä, että he laittoivat asiat järjestykseen korona ja muut. Oltaisiinko vieläkin koronan armoilla, jos miehet olisivat olleet päättämässä? Tulevasta hallituksesta tai eduskunnan voimasuhteista emme vielä tiedä. Suurimman puolueen paikasta on tiukka kisa kolmen suurimman puolueen kokoomuksen, SDPn ja perussuomalaisten kesken. Sillä ne ovat olleet kevään ajan melko tasaväkisiä. Vaali voi mennä niin tiukaksi, että muutamallakin äänellä on väliä. Siksi voi olla hyvinkin ratkaisevaa, lähtevätkö karhuvuoralaiset ja muut nihkeästi äänestäneet uurnille. Nukkumien puolue on ollut Suomen suurin puolue jo useissa vaaleissa. Onko se sitä näissäkin vaaleissa? Nähdään myöhään illalla toinen huhtikuuta. Tästä itse tuli myös mieleen se, että... Tota, mm, eräs henkilö sanoi justiinsa mulle jossain vaiheessa, että... Tota, että joo, mä oon puhunut kaikille, että, tota, että niin olisi hyvä mennä äänestämään, ei perussuomalaiset pääse valtaan. Ja sitten mä oon siellä... Mm, niin siis sä oot vaan sanonut, että, niinku, että ne menisi äänestää. Joo, okei, no mutta mistä tiedät, että ne ei äänestä perussuomalaisia? <laughs> tota. en, mä, en mä tosiaan tiedä, ja sit siirryttiin muihin aiheisiin, mutta siis nyt se on mun mielestä jokin huvittavaa. Että et, joo, tosiaan siis, ja kun näiden ihmisten kannalta, jotka ajattelee, että perussuomalaiset tulee, niin siis kun nimenomaan ihmiset, jotka ei äänestä ja päätyy äänestämään, niin se tiedetään, että sitä on selvitelty, että sinne voi just päätyä vaikka nukkuvien puolueista ihmisiä äänestämään, nimenomaan perussuomalaisia, jonka takia mä en ymmärrä näitä ihmisiä, siis näitä ihmisiä, jotka vastustaa perussuomalaisia ja sanoo, että meidän pitää nimenomaan saada kaikki huonoisesti muutkin äänestämään, koska siis todennäköisesti ne äänestää siis perussuomalaisia. Että niin oot sä itse yhtään kartalla yhtään mistään. Että tota, se... Äh, äh, Tärkeää on äänestää. Äh, silmät kiinni ja ajetaan vaan puuta päin. Äh, et, tota, joo. Haastattelimme ja kuvasimme yhden satunnaisten valiton kerrostaloasukkaita. Okei, joo, tässä oli vain niitäkin. Joo. Silleen parempi artikkeli, että oikeasti puhutaan näille ihmisille, mutta sitten tämäkin menee siihen, että nämä vaan kehystetään tällä, että nämä ihmiset ei välitä asioista ja ne ei ymmärrä mistään mitä. Ja sitten on tämä toinen puoli, jotka on tätä mieltä ja muuta. Ei sillä, että sitä suoraan sanottaisi, mutta tota, just sillä, että kehystyksessä tulee jotain tiettyjä kohtia, niin kuin tässä lopussa. Että tota, äänestäminen on aina tärkeää ja merkityksellistä. Ihan sama, mitä sä äänestät. <tuh> niin, tota. <tuh> Joo. Ei me, ei me, demokratia ihan hyvissä kantimissa, jos liberaalit ajattelee, että tämä on hyvä tapa tota, ke, kehittää demokratiaa eteenpäin, ajamalla samoja kehityssuuntia, jotka johtaa siihen, että ihmiset jättää äänestämättä. Jos me vaitellaan, että se on ihmisten yksilövalinta, ja ihmiset pitäisi vain kouluttautua olemaan vähemmän tyhmiä tai muuta, eikä ymmärrä, että nimenomaan ne, jotka äänestää, saattaa olla niistä kaikista tyhmimpiä tässä tilanteessa. Ja, tota, joo. Et mä en tiedä milloin me voidaan kääntää meidän keskustelu siihen, että tota, et, et sen sijasta, että muuta, et, et kerran muutamassa vuodessa käy laittaa lapun niin ja ainakin tota, lippaa sen, niin voisi olla tärkeämpää, että se muutamia vuosien aikana vaikkapa ihan vaan välittää ja huolehtii ihmisistä. <laughs> et kyse ei ole siitä, että sä, sä et voi tehdä molempia, vaan kyse on siitä, että me ollaan huolissaan pelkästään tästä yhden lapun laittamisesta luukkuun, yksittäisen ihmisen lapun laittamisesta ainakin luukun sisällä. Mutta siis, Mut siis niinku, että ei, ei niinku, meillä on niinku niin paljon olennaisempia keskusteluja. Siinäkin tilanteessa, että sä oot niin kujalla maailmasta, että sä ajattelet, että parlamentaarisella politiikalla on vaan merkitystä, niin siinäkin tilanteessa sun keskustelujen pitäisi enemmän liikkua sillä osa-alueella, että miten rahalla pääsee läpi, että miten periaatteessa kuitenkin niinku markkinointibudjetin kokonaisuus jollakin tietyllä ehdokkaalla niin tota, aiheuttaa, mä en tiedä, tämä vaikuttaa joltain. Miksi jotkut tulee valittaa englantia jonnekin? Mutta mä nyt oletan, että spämmiä, koska tämä ei liity mitenkään aiheeseen ja tulee englannin kielellä. Tota. Mutta niin, niin ää, ei, ei keskustella niistä asioista, mitkä oikeasti murentaa silleen, niinku sitä jos nyt haluaa käyttää t tätä kehystä mielessään, että, että parlamentaarinen päivä, että politiikka on tärkeä, se oikeasti aina asia, mikä muuttaa maailmaa, niin siellä on niin paljon romuttavia tekijöitä, mitkä eivät mitenkään liity siihen, että jotkut ihmiset ei näe syytä äänestää. Joku tos, on taas tästä varoittaa näköjään, joo. Mutta joo, en tiedä, mitä me tästä nyt sitten saatiin. Kehmeen debattit chatissa, en mä jaksan lukea. Kun ei, tai varmaan vieläkin liittyy siihen äänestysjuttuun. Mutta mm. niin siis, mitä nyt tulee digitaaliseen äänestämiseen, niin se on monimutkainen asia ja systeemi. Niin, uh, Sit sen sijaan, että vaan sanoa, että tämä asia varmasti voisi toimia näin, niin siihen voi kyllä lisätä niitä epävarmuuselementtejä. Voi olla vaikka lähtökohtaisesti mieltä, että mun mielestä varmaan digitaalinen systeemi voisi toimia, mutta siinä on vaan hyvä jotenkin muistuttaa itselleen niistä epävarmuuselementeistä, mitä siinä asiassa on. Että tota, mä en joskus siitä kannattanut ja ehdottanut digitaalista äänestämistä, mutta sitten mä tutustuin enemmän asiaan ja huomasin, että se, niin, ja muutenkin ylipäätään se tutustui tietoturva-asioihin paljon enemmän niin tota, ä, päädyin vastustamaan sitä, mutta sitten kun se ei ole myöskään niin mikään sellainen ikään kuin, että teknologia voisi jossain vaiheessa ratkaista tämän asian tyylinen asia, vaan että niin et on vaikea keksiä ihan silleen, systeemitasollakin, että tota, mistä sitten niin eri tietoturva-asiantuntijat on puhunut, niin sitten olen ymmärtänyt sen kautta, että okei okay, joo, ja sitten se argumentti tosiaan, että miksi siitä sit pitäisi päätyä eroon, Just että miksi, miksi aina kaikesta pitäisi päätyä jonnekin digitaaliseen maailmaan, on sellainen kysymys. Mutta